Vimpelin veto, kausi 2016. Joukkue Juho Ammesmäki. Sami Haapakoski. Mikko Haukkala. Olli Heikkala. Teemu Isoketo. Mikko Kanala. Severi Lassila. Tuomo Lönnmark. Janne Mäkelä. Henri Puputti. Matias Rinta-aho. Paluuluottaja. Arttu Ruuska. Jere Saukko, uutena pelaajana Alajärveltä. Joonas Suominen. Ville Takala. Taneli Lassila. Harjoitusrengissä myös mukana Perttu Ruuska, Miika Keskipetäjä ja tänään pois treeneistä Janne Heimonen, Tuomas Virkkala ja Timo Hanhisalo. Ja pelijohtajat Sami-Petteri Kivimäki. Jussi Haapakoski. Valmentaja Kari Kleemola. Joukkuejohtaja Heikki Seppä. Huoltaja Mikko Liikala. Huoltajana myöskin Mika Isojoki. Hieroja Janne Liikala. Joukkuelääkäreinä Marja-Liisa Kivipelto ja Hannu Söderviik ja edelleen kuljetuspäällikkönä Raimo Koskeva. Tässä Vimpelin veto mallia 2016. Jere, pallot kiinni! Ei mitään nähdä siivattu pitkään jalan. Kyllä kokonaisuutena miettii mennyttä kautta, niin ehdottoman plusmerkkinen on varmasti se lopputulema, että varsinkin kun suhteuttaa siihen, että jos ajattelee, että vuosi sitten tässä samassa tilaisuudessa ei varmaan kaikilla vähän uudenlainen tilanne, että uusi pelijohtaja ja joukkueessa iso muutos määrällisesti, mutta sitten myös pelaajien roolit muuttuu aika paljon. Löydettiin hyviä miehiä oikeille paikoille ja homma lähti pyörii hyvällä lailla. Ja ennen kaikkea henkilökohtaisesti lämmittää se, että pystyttiin ihan viimeiseen peliin asti pelaamaan sen näköistä peliä, mitä haluttiin. Ja totta kai karvas tappio oli sitten viimeisen pelin kohtalo, mutta jos sen tuloksen taakse katsoo, niin loistava kausi ja antaa kyllä tälle tulevalle kaudelle meille erittäin hyvät lähtökohdat. Varmasti näin. Sunotaan katseet sitten tulevaisuuteen ja kerrotko vähän minkälainen treenijakso on nyt alla, eli mitä joukkue on tehnyt lokakuusta tänne vuodenvaihteeseen, onko kuortaneen testit ollut mukana ja niin edelleen. Joo, varmaan tuosta lokakuun loppupuolelta on lähtenyt yhteisharjoittelu käyntiin. Käsittääkseni ihan muutama viikko pojapetin tauko ja sen jälkeen kuntoilu ja pohjaluonti on alkanut. Mutta vuodenvaihteeseen asti oli kaksi yhteistä viikonloppuleiriä, jossa toisessa käytiin kuortaneella testaamassa. Ja pääpaino on fysiikan kehittämisessä ja sitten on tehty aika paljon töitä tuossa niin kuin
viime kautta analysoitaessa ihan yksilötasolla ja joukkuetasolla mietitty, mitä tehtiin hyvin ja mikä toimii ja sitten niitä asioita, mitä voidaan tehdä paremmin. Mutta vähän kevyemmin tietyllä lailla niin yhteisharjoittelun pohjalta, mutta kovasti ja mieto reenannut, että ollaan nyt valmiita sitten tiivistää viikonlopputahtiin. Miten kausi etenee nyt harjoituksellisesti tästä eteenpäin ja minkälaisia tavoitteita joukkueella on sitten? No nyt tästä viikonlopusta eteenpäin, niin keskimäärin joka toinen viikonloppu ollaan koko joukkue täällä ja viikollakin keskiviikkoisin, niin muutamaa matkapelaajaa lukuun ottamatta käydään täällä harjoittelemassa. Ja vaikka tää on pitkä tää talvi, niin yllättävän nopeasti se kevät sieltä taas tulee, ettei meillä tässä nyt loppuviimeen laskettu, eli 10 yhteisharjoitusta tässä Vimpelissä harjoituspelin pois, niin et paljon tässä on tehtävää, mutta että, niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, että päästään rakentamaan viime kauden päälle, niin se auttaa monessa asiassa. Että pari harjoituspeliä Oulussa ennen Alliassa-otteluita ja niissä nyt päätavoitteena on taas antaa miehille näyttöpaikkoja ja kehittää sitä omaa pelaamista. Katsotaan sitten, tuoko se lopputurnauspaikkaa vai ei. Kyllä. Jos mennään vähän ajassa eteenpäin jo ja arvioidaan vasta tulevaa kesää, niin miten arvioit vastustajia ja voimasuhteita tulevalle kaudelle? Onko tällä sektorilla tapahtunut merkittäviä muutoksia? Nyt sarjassa pelaa 14 joukkuetta. No, lähtökohta varmaan on hyvin samantyyppinen. Et kyllä mä uskon, että Sotkamo, Vimpeli, Joensuu on ei ainakaan varmasti heikentyneitä. Ja meidän kautta, jos asiaa tarkastelee, niin varmasti ollaan parempia kuin viime kaudella. Kosken korva on ainakin pelaaja määrällisesti ja vahvistanut rivejä, ja saman Kouvola on ihan varteutettava. Ja ennakko on aika tasainen, keskikasti on tulossa. Varmasti myös muutama heikompi joukkue sitten löytyy, joka ehkä jää sitten taistelemaan näistä viimeisistä pudotuspelipaikoista ja sitten tippumista vastaan. Mutta aika näyttää sitten nyt, kun on 14 joukkueen sarja, että minkälaisia tasoeroja siellä tulee. Mutta kyllä kärjen osalta kilpailu varmasti on yhtä koko. No niin, Kari, tänään yleisötreenit liikuntahallilla. Mikä on joukkueen harjoitustilanne tällä hetkellä? No, hyvin on tehty pohjia tässä ja nyt tästä vuodenvaihteesta sitten alkaa enempi pelin kehittäminen ja semmoinen. Tähän asti on menty fysiikan ehdolla aika pitkästi ja tehty sitten perustoistoja tuolle lajipuolelle, että on sitten valmius lähteä kehittämään sitä peliä. Miltä joukkueen fyysinen kunto tällä hetkellä näyttää? No, ihan hyvä on, että ei ole minkäännäköisiä takapakkeja ollut eikä mitään ongelmia tällä hetkellä, että perustekemistä ja katsotaan nyt sitten helmikuun puolessa välissä, kun on testit, niin se kertoo sitten vähän tarkemmin, mutta kyllä aika hyvä näppituntuma on, että missä mennään. Taas on muutamia uusia nuoria noussut harjoittelurinkiin. Miten tämän alueen lahjakkuet saadaan lajiin pari? Kyllä me on aika hyvin tämä alueen lahjakkuet saatu tähän toimintaan mukaan, että loput on sitten ohjattu helpompia ja yksinkertaisempiin lajiin, niin kuin keihäheittoon ja muu. Ei muuta kuin hyvät uudet puolet. Kiitoksia, Samu. No niin, Sämpy, miten joulunpyhät meni? No, joulunpyhät meni rauhallisesti. Lämpöisestä kotiuduttiin ja ehdittiin vähän viettää täällä Suomen päässäkin joulua. Ja akut on ladattu ja nyt on mukava päästä taas töihin kiinni. Tänään oli legendaarinen yleisötreeni täällä Vimpelin liikuntahallilla. Minkälainen tunnelma nyt jo toista kertaa pääsit kokemaan tätä erikoista tapahtumaa? No, mukaviahan nämä on, että ihmiset pääsee vähän katsoa, mitä täällä talvella tehdään ja missä vaiheessa kunnossa joukkue on. Ja tämä on kuitenkin meille tämä yhteisö ja fanit ja ihmiset täällä tosi tärkeä juttu, niin tämä on hyvää niin kuin yhteistoimintaa tähän talvellekin. Mitä mietteitä joukkueen tämän hetken kunnosta? No, kyllä mä oon luottavaisilla fiiliksillä, että meillä on selviä suunnitelma, mitä me ollaan lähdetty tekemään, ja tuntuu, että joukkue on samalla aaltopituudella, että viime kaudesta päästään jatkaan, niin se antaa paljon mahdollisuuksia ja tuntuu, että porukka on siihen halukas tarttua. Miten harjoituskausi jatkuu sitten
tästä eteenpäin? No nyt tää tammikuun tuohon loppuun asti tehdään tiukkaa reeniä ja lajiharjoittelun määrä ja rooli korostuu. Ja sitten on pari harjoituspeliä Oulussa tammikuun loppupuolella ja siitä sitten ollaan valmiita sitten aloittaa Halli SM-karsinnat helmikuussa. Että pelit tulee mukaan tuohon ja se on positiivinen asia, että ne kuitenkin antaa taas uutta piristysruisketta tähän pitkään talveen ja näyttää myös asioita, että miten ne harjoittelussa siirtyy sinne peliin. Niin positiivisin mieli odotellaan hallivuoroja ja ensimmäisiä pelejä. Kiitoksia ja tsemppiä uudelle vuodelle. Kiitos.